mikä on parempi kuin jak? Tai Eli yäk. yäk. Se niinku lukee yäk. Joo, Kaikki on kyllä. tykännyt siitä. Joo, niin just. Tai itse asiassa kukaan ei ole tykännyt yäksi. Mutta se on semmonen, että ihmiset rupeaa miettimään, että mikä ihme ei yäk tai yäk tai mitä ihmettä, mitä tapahtuu. Ja sitten se rupeaa herättää mielenkiinnoa ja sitä kautta kiinnostuu meidän näyttely. Ja sitten tietenkin Runeberg uudessa valossa niin aina paras. Joo.